Tapiolan omistaja-asiakkaana sinun kannattaa keskittää myös säästösi ja sijoituksesi turvalliseen Tapiolaan ja hoitaa niitä oman pankkimme kautta. Pehmeä nikotinelle. Maistuu nikotiinipurukumille. Nyt meillä on 1 gigan tietovarasto. Se näkyy Windowsissa yhtenä ylimääräisenä levyasemana. Sä voit laittaa vaikka jokaisen meidän lomakuvan sinne turvaan. Meillä on nyt 1 likan tietovarasto, jossa näkyy Zigbaussissa yhtenä ylimenevänä levysoittimena. Meillä on täällä myöskin lomakuva vaikkapa meidän jokaisen turvasta. No ei nyt ihan jokaisen. Varastoi kuvasi. Saat lisäturvaa säännöllisestä varmuuskopioinnista. Tervetuloa Verkossa ohjelmaan. Ohjelma, jolle mikään digitaalinen ei ole vierasta. Internet, matkapuhelimet, MP3-soittimet, digiboksit. Siinä esimerkkejä asioista, joita me käsittelemme joka viikko. Tänään Verkossa ohjelman teemana on mobiili-TV ja digibusiness. Ohjelman ensimmäisellä jaksolla tutustutaan mobiili-TVn tämänhetkiseen tilanteeseen. Ketä varten mobiili-TVtä tehdään ja minkälaisia lähetyksiä niistä kännyköistä voi sitten oikein katsoa. Näkemyksiä näistä asioista esittää digitaalisen media-asiantuntija Timo Argilander. Ja mitä tavallinen suomalainen kuluttaja ajattelee mobiili-TVstä, tähän asiaan tutustutaan ohjelman toisella jaksolla katsastusosiossa. Lähetyksen lopuksi puhutaan vielä digibisneksestä. Vieraana on Peter Westerbacka, mies, joka on luvannut perustaa 100 uutta mobiilifirmaa vuoden sisällä. Alalla on toisin sanoen käynnissä niin hurja vauhti, että on melkein pakko kysyä, onko paljon puhuttu Web 2.0 ainoastaan kupla 2.0. Mutta aloitetaan digitaalisen maailman uutisilla. Kodintekniikka kaupalla pyyhkii nyt ennätyksellisen hyvin. Alan kauppa kasvoi Suomen Kaupan liiton tuoreen tutkimuksen mukaan 16% tammi-elokuussa. Etenkin taulutelevisioiden, kannettavien tietokoneiden ja älypuhelinten kauppa on käynyt vilkkaana. Kauppa näkee ongelmana sen, ehtivätkö kaikki suomalaiset saada digiboksin ennen analogisten televisio-ohjelmien loppumista ensi vuonna. Philips luottaa LED-valojen voimaan. Viime viikolla pidetyssä Simplicity Event 2006 tapahtumassa Lontoossa Philips esitteli uusia ideoita kodin valaistukseen. Ideana on käyttää eri valosävyjä sen mukaan, millainen tunnelma kotiin halutaan.
Philipsin kuluttajaelektroniikan Global Sales and Services-yksikön toimitusjohtaja Rudi Provoost uskoi Lontoossa, että kodin tekniikan käyttömukavuus paranee lähivuosina. There is too much focus on electronics and not enough on the consumer. So clearly there is a lot of opportunity to make the interaction with consumer electronics easier and designed around the consumer. Uhkapeliyritykset joutuvat koetukselle Yhdysvalloissa maan kongressin hyväksyttyä nettipelaamisen kieltävän lain. Lain lopullinen käyttöönotto edellyttää presidentti George W. Bushin allekirjoitusta. Lain mukaan pankit ja luottokorttiyhtiöt toimivat jatkossa lain vastaisesti, jos ne tilittävät maksuja internetin uhkapelipalveluille. Lain odotetaan moukaroivan pahasti nettipokeria ja vedonlyöntiä. Yksi suurimmista kärsijöistä on Sporting Bet, jonka markkinoista 60% on Yhdysvalloissa. Kongressin ilmoituksen jälkeen monet suuret ulkomaiset peliyhtiöt kertoivat harkitsevansa vakavasti vetäytymistä Yhdysvaltain markkinoilta. Mobiilitelevisio ympärillä käy melkoinen kuhina. Laitevalmistajat, teleoperaattorit, sisällöntuottajat ja TV-kanavat kaikki miettii kuumeisesti sitä, miten kännykkä ja televisio voitaisiin lopullisesti yhdistää. Mutta mitä asiasta ovat mieltä kuluttajat, eli ne ihmiset, joiden pitäisi katsoa sitä kännykkä-TVtä? Me otimme selvää. No ehkä ihan kriittisimpiä juttuja saattaisin katsoa, mutta en usko, että mitään niin pitkää leffaa esimerkiksi. Riippuu hinnasta varmaan ja kuvalaadusta. Ei ensi alku kuulosta kyllä loogiselta. No varmaan ihan jos uutiset ja semmoista ajankohtaislähetyksen katsomiseen, mutta varmaan nyt en mitään näitä musiikkia, no ehkä musiikkia vielä, mutta en elokuviin. Ei minun mielestä ole liikaa. Ainakin itse tälleen opiskelijana, niin en mä vielä ehkä niin paljon olisi sitä valmis maksaa. Aika kova hinta. En tiedä, ehkä se on liian kova hinta. No, ehkä. Meillä on nyt vieraana digitaalisen media-asiantuntija Timo Argilander. Tervetuloa. Kiitoksia. Timo, mitä mobiili-TV oikeastaan on? Mobiili-TV tarkoittaa oikeastaan TV-lähetyksen vastaanottamista kännykällä. Okei, sitähän voidaan tehdä tänä päivänäkin, mutta se miten se tänä päivänä tehdään, niin se tehdään matkapuhelinverkkojen kautta. Tämä tarkoittaa sitä, että sitä kuluttajille syntyy kohtuullisen suuret datamaksut ja samalla jos ajatellaan, että isot käyttäjämäärät käyttävät matkapuhelinverkkoja, TV-katseluun niin matkapuhelinverkot menee tukkoon. Ja sen takia ollaan kehittämässä mobiili-TV:ksi kutsuttua konseptia, joka tarkoittaa oman TV-lähetysverkon rakentamista kännykkään suunnatulle TV-lähetyksille. No milloin se mobiili-TV sitten on totta? Mobiili-TV-verkkojen rakentaminen Suomessa on käynnissä ja vuoden lopussa verkko on pystyssä 3-4 kaupungissa. Parhaillaan operaattorit käyvät neuvotteluita, millaisin ehdoin ja ketkä operaattorit näitä palveluita sitten markkinoille tuovat, mutta voisin olettaa, että lähikuukausina kuulemme tarkemmin, että milloin näitä palveluita on oikeasti elävänä katsottavissa. Mitä sieltä voi katsoa? Sieltä tullaan näkemään alkuvaiheessa todennäköisesti peruskanavia, mitä TV:stä muutenkin nähdään, ja toivottavasti saadaan jo mahdollisimman pian myös jotain uudenlaista innovatiivista sisältöä. Millaisia haasteita tekijäoikeudet asettaa mobiili-TV:n kehittämiselle? Se on aika iso haaste, koska niin kuin sanoin, niin tämä televisio ja kännykän yhteenliittymä on tärkeä asia. Ja monilla tekijänoikeuksien haltijoilla, kanavilla ja muilla toimijoilla on kovin suuret odotukset tämän liiketoiminnan suhteen, mikä tarkoittaa, että ollaan hyvin varovaisia, millaisia sopimuksia tässä tehdään. Ja ehkä sen takia on vähän ajauduttu sellaiseen pattitilanteeseen tällä hetkellä. Kauppalehti aloitti hiljattain oman mobiili-TV-palvelunsa. Käydään tässä välissä tutustumassa siihen. Kauppalehti on tuottanut mobiilitelevisiosisältöä runsaan kuukauden ajan. Tällä hetkellä mobiili-TV:stä voi katsoa Kauppalehden talousuutisia, jotka näkyvät myös MTV3-kanavalla. No varmaan tämmöisen uutislähetyksen lisäksi voitaisiin tuottaa erilaisia niin kuin kohderyhmäyleisölle tarkoitettuja juttuja. Semmoista vähän samanlaista kamaa, jota nykyisin tehdään jo nyt tuonne nettitelevisioon. Minkälainen väline kännykkä ylipäätään on mobiili-TV:n katseluun? Mä oon itse käyttänyt sitä nyt kuukauden verran katsellakseni näitä nykyisiä uutislähetyksiä ja muuta palveluja. Musta se on aika kätevä, se on yllättävänkin kätevä, että näytön resoluutio ja käytettävyys on oikeastaan aika hyvä.
Millaisia kokemuksia tähän mennessä tästä mobiili-TV-kokeilusta Soneran kanssa on? Mun mielestä se näyttäisi, että se pelaa hyvin. Päivittymisessä on joskus vähän ongelmia, johtuneeko se sitten meistä vai operaattorista. Mutta että yleensä näyttää menevän ihan mukavasti. Mistä ihmeestä mobiili-TV-kanavista löytyy järkevää sisältöä? Eikä mobiili-TVtä ole keksitty pelkästään sen takia, että ihmiset voi katsoa missä tahansa chattikanavia. Näyttää siltä näiden kansainvälisten pilottien perusteella, että ihmiset katsovat ensisijaisesti niitä olemassa olevia omia TV-kanavia, mitä ovat tottuneet katsomaan. Ja ajan myötä nähtäneen sitten muunlaisia palveluita, varmaan sinne Sudokunkin ilmestyy, jotka sitten täydentää sitä tarjontaa. Kuinka paljon yksittäisellä mobiili-TV-kanavalla tai lähetyksellä sitten täytyy olla katsojia, jotta se kannattaa taloudellisesti? Nythän TV-kanavien määrä, kun on kasvussa, niin yleisöt pirstaloituu. Ja on vaikea sanoa tänä päivänä ihan tarkkaa rajaa, että millaisia yleisömääriä tarvitaan, mutta haasteellisesti tulee pienemmille kanaville joka tapauksessa olemaan. Korea on jo pitkään ollut mobiili-TV:n edelläkävijä maa, jossa kännykän kautta voi katsella myös suoria lähetyksiä. Koreassa suosittuja mobiililähetyksiä ovat olleet suuret urheilukilpailut. Esimerkiksi viime kesäinen MM-jalkapalloturnaus lähetettiin maan mobiilitelevisiossa. Verkossa ohjelman haastattelema Korean Broadcasting Commissionin johtaja Son Kun-jung luettelee halutuimmiksi mobiilitelevisiosisällöiksi urheilun lisäksi draaman ja uutiset. Jungin mukaan osa korealaisoperaattoreista tuottaa ohjelmaa pelkästään mobiilitelevisiokanaville. Ohjelmien joukossa on muun muassa 2 minuutin mittaisissa jaksoissa esitettäviä saippua-sarjoja. Osaan ohjelmista on lisätty interaktiivinen palvelu, jonka kautta katsoja saa kännykän näytölle tietoa esimerkiksi katsomansa elokuvan näyttelijöistä. Korealaiset katsovat mobiilitelevisiosta ilmaiseksi maanpäällisiä kanavia. Matkapuhelimen kautta voi katsella myös satelliittikanavia, mutta niistä peritään noin 10 euron suuruinen kuukausimaksu. Koreassakaan mobiilitelevisio ei ole ollut taloudellinen menestys. Satelliittikanavia katsoo mobiilisti 600 000 ihmistä. Jotta palvelu pääsisi omilleen, se vaatisi arviolta yli 5 miljoonaa käyttäjää. Timo Argilander, mitä suomalaiset voi oppia mobiili-TVn suhteen korealaisilta? Koreahan on maailman johtava mobiili-TV-maa tällä hetkellä 2 miljoonalla käyttäjällään. Korealaiset ovat tehneet verkon eri tekniikalla kuin mitä Suomessa tehdään, ja siellä on tiettyjä teknisiä ja kaupallisia haasteita. Kuvan laatu ei ole ollut ihan tyydyttävä sisätiloissa, liikkuvissa junissa, ja vaikka siellä puhutaan isosta käyttäjämääristä, niin he ei ole saaneet se toimintaa vielä kannattavaksi siellä. Mutta jos Korea-kokoisessa maassa bisneksellä on haasteita, niin miten sitten Suomessa? Kuinka paljon mobiili-TV tulee silloin loppukäyttäjälle maksamaan? Yleisen käsityksen mukaan palveluille tullaan asettamaan hintalappu, joka on 5–10 euroa kuukaudessa, joskin esimerkiksi italialainen palvelu maksaa 29 euroa kuukaudessa ja italialaiset niitä palveluita tilaavat. Mutta tällaista suuruusluokissa puhutaan. Toistaiseksi aika harvalla on sellainen kännykkä, josta voi katsoa sitä mobiili-TVtä. Kuinka paljon oikeanlaisia puhelimia täytyy olla ennen kuin mobiili-TV lähtee todella yleistymään? On puhuttu, että 5 vuoden päästä ehkä joka 10. kännykkä olisi TV-ominaisuuksiin varustettu, ja sitä pidetään yleisesti sellaisena määränä, että siinä on paikkaa liiketoiminnalle. Digitelevisiota puolusteltiin aikoinaan interaktiivisuudella. Kuitenkin nämä vuorovaikutteiset palvelut ja niiden käyttö on jäänyt aika vähälle. Tuleeko interaktiivisuus olemaan mobiili-TV:ssä yhtään sen tärkeämpi asia? Television interaktiivisuushan on tosiaan ollut pettymys ja se on ollut epäonnistuminen. Nyt mobiili-TV:ssä TV:tä katsotaan laitteessa, jossa on tietokone käytännössä sisällä. Ja saattaakin hyvin käydä niin, että näitä vuorovaikutteisia ohjelmia nähdään ennemmin mobiili-TV:ssä kuin perinteisessä TV:ssä. Sen aika näyttää. Kiitos Timo Argilander. Mobiili-TV on aihe, johon verkossa ohjelmassa tullaan palaamaan vielä syksyn mittaan. Tauon jälkeen verkossa ohjelmassa selviää, millaisia on tavallisen suomalaisen kuluttajan käyttökokemukset mobiili-TV:stä. Ja tauon jälkeen puhutaan myös digibisneksestä, josta alkaa olla muutaman hiljaisemman vuoden jälkeen taas kuplan makua.
Tule koeajolle ja voita Nissan neliveto. No tää ei sovi tänne ollenkaan. Tällainen terrakotta tai jotain. Ihan väärän värinen. No en liioittele yhtään. No tuu vaikka katsomaan. Tadaa! Miksi 1? Ilmainen apuväline, jolla tehdään kodista kaunis. Ai, tosta se ajatus sitten lähtee. Uudista kotisi värit varman päälle Tikkurilan kaunis kotivärilastujen avulla. Löydät lastut ja niiden 60 väriyhdistelmää Tikkurilan maaleja myyvistä liikkeistä. Maalaa maailmasi. Mutta nythän mun garderoobi ei sovi tänne enää ollenkaan. Filmtaunin kuukauden ensi-ilta. Hurjapäät, Tokyo Drift. Tokion alamaailmassa vauhti ei kaipaa selityksiä. Hurjapäät, Tokyo Drift. DVD:llä 11. lokakuuta. Kahvat edellä Filmtauniin. Atrian uudet jaettavat perheateriat lämmität helposti mikrossa tai uunissa. Herkullisia hetkiä monelle tai moneen ruokailukertaan. Esimerkiksi karribroilerista ja villiriisistä. Hyvä ruoka, parempi mieli. Do you know what the human body goes through when you have sex? Pupils dilate, arteries constrict, core temperature rises, heart races, blood pressure skyrockets, respiration becomes rapid and shallow, the brain fires bursts of electrical impulses from nowhere to nowhere, and secretions spit out of every gland, and the muscles tense and spasm like you're lifting 3 times your body weight. It's violent, it's ugly, and it's messy. House. Torstaisin 9. Maikkarilla. You know that women can have an hour-long orgasm? Vaon seuraavassa jaksossa. Go Phil. Get the hell out here. We got a runner! Pako jatkuu tiistaina 9. Maikkarilla. Verkossa ohjelma antaa joka lähetyksessä jonkin digitaalisen uutuuslaitteen tavalliselle suomalaiselle kuluttajalle viikon ajan testattavaksi. Tämän viikon teemaan liittyen tänään katsastuksessa tarkistetaan kännykkä, jolla voi katsoa mobiili-TV:tä. Mobiilitelevisiosta voi katsella jo nykyisillä kännyköillä lähes reaaliaikaista ohjelmaa. Ohjelmia seurataan siis matkapuhelinverkon kautta. Tämän viikon katsastaja automyyjä Tom Falk Keravalta yllättyi mobiilitelevision käyttömukavuudesta. Hän kokeili viikon ajan Soneran mobiilitelevisiopalvelua. Oliko mobiilitelevisiota miellyttävä katsella? No, kiitos kysymästä. Kyllä aika ajoin oli erinomaisen miellyttävää, mutta paikoitellen tuli sitä karkeisuutta siihen kuvaan ja hivenen sitten ääni myöskin takkuili, mutta positiivinen asia kaiken kaikkiaan. Minkälainen kuvanlaatu oli? Kuvanlaatu oli paikoitellen heikko. Pääsääntöisesti riittävä taso, että pikkusen hiomista ja kuvanlaadun parantamista, niin varmasti tulee hyvä siitä. Mobiilitelevision kuvanlaatuun vaikuttaa se, onko käyttäjä 3G-alueella. Palvelu latautuu hitaammin ja kuva saattaa pätkiä, jos palvelua käytetään 3G-kantaman ulkopuolella. Miltä ruudun koko vaikutti? Oliko se riittävän suuri? No oli mielestäni riittävän suuri, että tietysti tämä on vähän ristiriidassa siihen trendiin, että kännyköiden pitäisi pienentyä ja keventyä ja ohentua, niin tietysti se, että ei sitä hirveästi voi nipistää tuosta ruudun koosta kyllä enää pois. Mobiilitelevisio soveltuu erityisen hyvin uutisten ja suomenkielisten ajankohtaisohjelmien katseluun. Jos ruudulla on paljon liikettä tai ohjelma on tekstitetty, käyttömukavuus heikkenee. Käyttäisitkö mobiilitelevisiota jatkossa? No, sanotaan näin, että ensiksi tuossa kokeilun alkuvaiheessa mietin, että tämmöistä ei varmaan oikeasti tarvitse.
mutta parin päivän käytön jälkeen niin mun täytyy pyörtää puheeni ja olen täysin eri mieltä, että löytyy varmasti itselläänkin tämmöiseen käyttöön ja aika moni varmasti mielellään katsoo. Sitä voi katsoa junassa, työmatkalla, sitä voi katsoa autossa, en tiedä onko sallittua, mutta joka tapauksessa tätäkin tuli kokeiltua. Ja sanotaan, että ei ole riippuvainen sitten siitä tarkasta uutisajankohdasta, että vaikka se pikkusen viiveellä tulee se lähetys, mutta tyydyttää varmasti uutistarpeet, että saa katsoa milloin haluaa. Verkkomedian suurin puheenaihe on tällä hetkellä Web 2.0, eli suomeksi sanottuna sellaiset palvelut, joiden taustalla on jonkinlainen yhteisöllisyys ja joissa käyttäjät yleensä luo itse palvelun sisällön. Maailmalla suuret mediayritykset maksaa satoja miljoonia dollareita, usein sellaisistakin palveluista, jotka on toimineet vasta vähän aikaa ja senkin tappiolla. Toisin sanoen on melkein pakko kysyä, onko Web 2.0 ainoastaan uusi versio muutaman vuoden takaisesta nettikuplasta. Meillä on vieraana Peter Westerbacka yrityksestä nimeltä SamBazaar. Tervetuloa. Kiitos. Sä toimit aikaisemmin Hewlett Packardin mobiililaboratorion moottorina ja ryhdyit viime keväänä yrittäjäksi. Mitä SamBazaar tarkalleen ottaen tekee? No SamBazaar ja itse asiassa tämä Sam etuliite tulee sanoista social media, eli tehdään yhteisöllisiä palveluita tähän mobiili 2.0 markkinaan. Eli toi tarkoitus tässä laittaa vähän liikettä tähän markkinaan ja myös Suomessa saada paljon uusia yrityksiä aikaiseksi. Sä oot sanonut lehtihaastattelussa, että sun tavoitteena on perustaa 100 yritystä vuodessa, eikä pelkästään tänä vuonna, vaan joka vuosi tästä lähtien. Eikö tämä kuulosta samanlaiselta meiningiltä kuin nettialalla oli reilu 5 vuotta sitten ennen kuin se kupla puhkesi? No saattaa kuulostaa, mutta mä oon ihan tosissaan ja teen tätä täysillä. Ja tämä itse asiassa lähtee siitä, että pitää asettaa tavoitteet riittävän ylös. Ja mun mielestä niin kuin Suomessa meillä on aina välillä haastetta sen kanssa, että mitä usein sanonut, niin yhtä hyvin voi tehdä IRC-gallerian tai MySpacein. Ainoa ero on niin kuin sitten bisneksen koossa. Entä minkälaisia nämä 100 yritystä on ja mitä SamBazaar niiden kanssa tekee? Eli kaikki juontaa juurensa tähän HP-aikaan ja tuli tehtyä töitä noin 600 startupin kanssa ympäri maailmaa. Ja jos pystyisi tekemään tämän vähän fiksummin ja periaatteessa vähän tällaista Startup 2.0 ajatusta, eli ajatus, että voisi jakaa näitä resursseja, eli ei välttämättä kaikkien 100 firman tarvitse käydä kolkuttamassa samaa ovea asiakkaalla ja tehdä samoja virheitä, vaan jos me pystytään jakamaan esimerkiksi tätä myyntimarkkinointiresursseja, ja tässä lähdetään tällaisesta jaettu kaikki mallista, eli ei tarvitse välttämättä rakentaa 100 myyntitiimiä tai käydä 100 rahoituskeskustelua tai niin edelleen. Eli periaatteessa uskon, että pystytään tuomaan paljon lisää tehoja tähän, että miten firmoja, miten bisneksiä rakennetaan. Millainen on suomalaisten verkko- ja mobiilifirmojen asema kansainvälisesti ajatellen tällä hetkellä? No, asema on mun mielestä erittäin hyvä, eli oikeastaan ainoa mitä tarvitaan lisää on vähän asennetta, eli lähdetään tekemään näitä heti vähän isommalla. Eli meillä on pitkät perinteet tehdä näitä asioita, ja just jos katsotaan nyt tätä paljon puhuttua Web 2.0 ja näitä asioita, niin me ollaan Suomessa periaatteessa edellä siinä. Me ollaan tehty open source-asioita, kaikki tietää Linuxin, MySQLn, Jarkko Oikarisen, IRCin. Näitähän on tehty kauan aikaa, ja nyt ollaan ihan periaatteessa siinä ytimessä, että nyt tehdään näitä yhteisöllisesti, ja se on oikeastaan se kaiken A ja O tässä uudessa niin kuin web-maailmassa. Verkkobisneksessä on selvästi intoa ja kuhinaa, mutta onko siellä myöskin turhaa haippia, tai niin kuin Viivi Avelaan sanoisi, turhaa habitusta? Onko kupla syntymässä uudestaan? Varmasti samoja piirteitä, että hyvin paljon niin kuin samanlaisia ilmiöitä ilmassa kuin mitä oli 1999-2000. Toisaalta ollaan myös opittu toivottavasti paljon niin kuin tästä edellisestä kuplasta, ja toi varmaan ihan sama mitä viime kierroksella, että totta kai
Syntyi kuplaa, mutta syntyi myös merkittäviä pelureita, eBay, Amazon, Yahoo, etc. Eli voisi sanoa, että joo ja ei. Kiitos Peter Westerbacka. Me siirrymme nyt uhkaavasta nettikuplasta ihan todellisiin nettivinkkeihin. Tällä kertaa verkossa ohjelman webbivinkeissä keskitytään videoihin ja kuviin. Netistä löytyy jo useampia verkkopohjaisia yksinkertaisia videoeditoreita. Yksi suosituimmista on jumpcut.com. Tälle sivustolle voi tosiaankin ladata omia videoita ja editoida niitä käyttäen sivuston simppeleitä työkaluja. Kun tulos on mieluinen, videot voi sitten julkaista muiden katsottavaksi. Jos taas omaehtoinen videotuotanto ei kiinnosta, voi muiden tuottamia videoita etsiä searchforvideo.comissa. Tämä vuoden päivät toiminut videohakukone poikkeaa esimerkiksi YouTubesta ja Google-videosta siinä, että se ei hostaa itse videoita, vaan toimii todellakin hakukoneena muualta löytyviin videoihin. Vapaiden hakutulosten lisäksi sivuilta voi etsiä mieleistä katsottavaa videokanavien kautta. Kolmas webbivinkki tällä viikolla on suunnattu niille meistä, jotka uskovat, että yksi kuva kertoo enemmän kuin 1000 sanaa. Pixi.com on uutishakukone, joka etsii eri sisällöntuottajien sivuilta kuvia ja videofiidejä. Eli esimerkiksi uutisaiheita ei palvelussa selata uutisotsikoiden ja tekstien perusteella, vaan uutiset esitetään kuvina. Kuvia klikkaamalla pääsee sitten uutisjutun tai uutisvideon alkuperäiselle sivulle. Simppeli, mutta toimiva idea. Kaikkiin ohjelmassa nähtyihin verkkosivuihin löytyy linkki verkossa ohjelman kotisivuilta. Lopuksi vielä verkossa ohjelman viikon webbivideo. Kyseinen video löytyy muun muassa Clipshack-videopalvelusta ja harvoin on videon otsikko yhtä onnistunut kuin tässä. Bowling Idiot antaa osviittaa siitä, mitä videossa on odotettavissa. Nyt on aika katsoa ensimmäisiä teiltä tulleita palautteita. Jouni Tampereelta on lähettänyt meille viesti, jossa hän toivoo, että tekisimme juttua uuden sukupolven pelikonsoleista. Vanhan pleikkarin omistajana hän kaipaa tietoa siitä, mihin konsoliin rahat kannattaa sijoittaa. Tämä on hyvä kysymys, vaikka pleikkari 3 ei ehdikään Euroopan ja Suomen markkinoille tämän vuoden puolella. Kuluttajalla riittää kyllä erinomaisia vaihtoehtoja. Ja verkossa ohjelma seuraa digitaalista viihdettä monipuolisesti, eikä pelejäkään unohdeta. Eli tähän asiaan tullaan ihan varmasti palaamaan vielä tämän syksyn aikana. Nimimerkki Gadgetman puolestaan kiittelee viestissään ohjelmamme katsastusosiota ja kysyy, voisimmeko tehdä myös isompia vertailuja esimerkiksi autonavigaattoreista tai 3G-puhelimista. Verkossa ohjelman lähetysaika on valitettavasti ainoastaan puoli tuntia, joten hirvittävän laajoja tuotevertailuja emme pysty tekemään. Pyrimme kuitenkin seuraamaan tätä laitemaailmaa ja olemaan yhteistyössä esimerkiksi erilaisten tuotevertailuja tekevien tahojen kanssa. Ohjelmassa tullaan myöskin näkemään erilaisia laitemaailmaan liittyviä asiantuntijahaastatteluja. Ja lopuksi vielä nimimerkki Fotarin viesti. Ensimmäisen ohjelman mielenkiintoisin juttu oli se digikuvajuttu. Olen itse kokenut sen, kun läppäri sanoo itsensä irti ja yli 1000 kuvaa katoaa ikiajoiksi. Osa oli onneksi teettänyt kuviksi, mutta se oli niin karmea kokemus, että sen jälkeen olen pitänyt huolta, että turvakopiot niin kuvista kuin kaikesta muustakin on todella tehty. Toivoisin lisää digikuvauksia ja esimerkiksi kuvan käsittelyyn liittyviä juttuja. Aihe varmaan kiinnostaisi muitakin, onhan melkein kaikilla nykyään digikamera. Kiitos vinkistä. Digikamerat todellakin ovat hyvin yleisiä nykyään ja verkossa ohjelma tulee ihan varmasti tekemään sekä digikuvaukseen että kuvan käsittelyyn liittyviä juttuja. Kiitoksia kaikille palautetta lähettäneille. Kaikki palautteet eivät pääse itse lähetykseen asti, mutta joka ikinen viesti tullaan ihan varmasti lukemaan tarkasti. Lähetä siis ihmeessä sekä risuja että ruusuja, jotta me voimme tehdä tästä niin hyvä ohjelman kuin suinkaan mahdollista. Verkossa ohjelma Antti oli tällä kertaa tässä. Nähdään viikon kuluttua ja muistahan käydä sillä välin verkkosivuilla. Moi! Continued.
Kiristääkö jalkojasi? Haluaisitko nostaa ne ylös? Oireet saattavat johtua pinnallisista laskimotukkotulehduksista. Liikunta voi auttaa. Vaivoihin on myös lääke Hirudoid Forte. Katso kuinka Hirudoid Forte nopeuttaa pinnallisten verisuonitukosten liukenemista, vähentää turvotusta ja hillitsee tulehdusta. Hirudoid Forte, lääke, joka elvyttää jalkasi. No niin, siinä on daami, joka myy GLX Turbon. Mitäs toi on? Haluatko maistaa?